tuplan hakuun täältä. Kuin myös Maxi sai tehtyä maalin, pojat kuplaa täältä. Vuorossa Bertti. Hyvä Bertti, hyvä yritys, ei kun kupla hakuun. Vuorossa Anton. Ja Anton sinne, että itsellensä juuri kuplan täältä. Ja Erkko tulee myös tekemään maalin ja hakee tuplaa täältä. Matkalla Juuso kohti tuplaa. Kanttu. Ja näin yläpesään. Leolle tuplaa, Santulle tuplaa, vuorossa Johannes. Hyvä yritys Johannes, ei kun tupla haku. Ottaa Antonkin tuplaa ja Otto myös tuplalle siellä, niin kuin olisi jo. Näin, ja Rasmus kävi suorittamassa hyvän yrityksen siellä ja tuplaa tulossa. Koppi Rasmus, hyvä Rasmus, hieno koppi. Ja Riku, ja sieltä, ei kun tuplaa hakemaan. Oliver, sä saitte tuplaa haettua, mutta tuota uudestaan. Ja näin Oliver viimeisenä poikana itselleen tuplaa. Ja näin, tässä oli ryhmä SST 03.